Tauno! Tauno! Hei Tauno! Hei! Joo, sinäkin taas siinä. Sä oot koko ajan siinä. Danny boy! Danny boy! Ai ai ai! Me kiusaa sun äitiä. Niin, Nelli vauveli. Joo. Nelli! Nelli! Hei! Nelli! Juu, ja häntäkin. Oho, oho. Nyt tuli kuule. Taunolle kuule. Nyt kun se olikin tuo Manta. Niin, ei ollut pistoolia. Oho. Leevi! Missä sinä oot piileskellyt? Leevi? Leevi! Hei, pokultsi! Hei! Joo. Ja sä tappelet sen kai. Jaha. Joo. Se on kauhea. Ui. Äiti häntä. Joo, voi. Oho. Oi, oi, oi. Noin. Tansku. Hei Dani. Leevi, Leevi. Hei Leevi. Hei Seppelini. Hei, hieno poika, voi sua. Voi sua, sä oot iso poika. Oh. Hui, oliko äiti pelottava? No niin. Kuka sieltä tuli? No Saku, vihdoinkin saatiin sut kuvaan. Joo, ja sinne meni. Oi Saku, hei. Saku. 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 Ei se kuuntele mitään, sinä vaan tuut kimppuun niin. Voi Leevi sua. Hassu. Kauhia meininki.